No moi taas ja tervetuloa tähän uuteen videoon. Nyt tällä videolla mä vihdoin ajattelin vähän puhua käden asennosta ja ohjastuntumasta. Ja sitten seuraavalla videolla mietitään vähän sitä, että miten me saadaan hevonen ratsastettua oikein päin ja semmoiselle hyvälle tuntumalle. Ja kaikkihan tietenkin lähtee hyvästä istunnasta, eli se lähtee siitä, että me ollaan tasapainossa siellä hevosen selässä. Me pystytään mukautumaan pehmeästi hevosen liikkeisiin, koska jos esimerkiksi mä en pysty täältä lantiosta mukautumaan siihen hevosen liikkeeseen, silloin mun on myöskin hyvin vaikeaa saada sellainen hyvä ohjastuntuma sen, ja semmoinen yhteys sen hevosen kanssa, koska se sitten tietenkin sieltä se ongelma heijastuu myöskin siihen mun käteen ja ohjastuntumaan. Ei mennä nyt tällä videolla sen enempää hyvän istunnan perusteisiin, koska siitä on olemassa paljon muita videoita tällä mun kanavalla, vaan mietitään nyt sitä käden asentoa. Elikkä me toki halutaan, että meillä on hyvä tuki täällä keskivartalossa ja myöskin täällä niinku lavan ja hartian alueella, eli meillä on myöskin se lapatuki kunnossa. Me halutaan, että meidän hartia on rento ja kyynärpää roikkuu painavana täältä hartiasta alaspäin ja se on täällä lähellä kroppaa, eli että ne kyynärpäät ei lähde irtoa sieltä kropasta. Ja sitten myöskin se, että kyynärpää ei tule tänne meidän vartalon taakse, eli aika usein näkee sitä, että ratsastetaan, että on vähän ehkä liian pitkä ohja ja sitten, että jotenkin saadaan se tuntuma, niin sitten kädet onkin täällä sylissä ja kyynärpäät on täällä vartalon takana. Mutta silloinhan melkein väkisinkin on semmoinen veto taaksepäin myös täältä ohjasta, kun me pikemminkin haluttaisiin, että se ajatus on koko aika sillä kädellä eteenpäin. Ja noin, sitten kyynärpää ja kyynärpäässä meillä tosiaan on kulma. Sen ei tarvi olla aina 90 astetta, koska monet ajattelee, että sen pitäisi olla semmoinen 90 asteen kulma, mutta sehän riippuu toki aika monestakin asiasta. Ensinnäkin se riippuu ratsastajan omasta anatomiasta, eli jos meillä on tämä meidän olkaluu hyvin lyhyt, ja sitten jos vielä ajatellaan, että me ratsastetaan ehkä hevosta vähän semmoisessa pidemmässä, niin kuin venyneemmässä muodossa eteen alas, niin silloinhan meillä tämä kulma on huomattavasti suorempi. Me ei toki haluta, että käsi on ihan suora, koska silloin siitä tulee tönkkö. Eli me halutaan se pieni kulma siellä kuitenkin pitää, mutta tosiaan se kulma vaihtelee. Eli sitten taas, jos me ehkä ratsastetaan hevosta vähän ylempänä, vähän kootummassa muodossa, niin silloin siellä ja hevosen pää on vähän kannettuna ylempänä, niin silloin ehkä myöskin siellä on vähän enemmän sitä kulmaa täällä meidän kyynärpäässä kanssa, koska me haluttaisiin, että meillä aina on se suora linja sieltä kyynärpäästä, ranteen, nyrkin, ohjan kautta sinne, ihan sinne kuolaimeen asti. Eli meillä on semmoinen suora keskusteluyhteys sen hevosen kanssa, sen ohjan kautta. Ja kärpänen. Sitten me halutaan, että meillä olisi ranne suorana, eli meidän ranteet ei lähde vääntyä esimerkiksi näin tai näin, vaan että ranne on suorana. Eli edelleen se suora keskusteluyhteys. Ja sitten, että meillä on nyrkki pystyssä. Eli nyrkkikään ei ole sitten kääntynyt näin, koska heti taas siitä kädestä tulee kovempi ja jäykempi. Eli nyrkki on pystyssä. Ja meillä on peukku, joka sulkee ohjaan sinne käteen. Tämä on aika tärkeä juttu ja tätä itse asiassa näkee aika paljon, että se peukalo ei suljekaan sitä ohjaa, että se ei ole siinä päällimmäisenä. Mutta silloinhan tapahtuu se, että me joudutaan hirveästi puristaa tätä nyrkkiä kiinni, että me saadaan se ohja pidettyä siellä. Tai sitten se lähtee vaan valumaan. Mutta me pystytään pitämään koko meidän nyrkki aika pehmeänä, jos meillä on se peukku, joka lukitsee sen ohjaan sinne käteen. Eli meillä on nyrkki kiinni, mutta kuitenkin ne sormet on pehmeästi kiinni. Eli me voidaan näiden sormien avulla sitten keskustella sen hevosen kanssa sen ohjan ja kuolaimen välityksellä. Hyvä. Olikohan siinä kaikki nyt perusasiat? Ehkä. Me myöskin halutaan, että meillä just nimenomaan tähän liittyy nyt paljon se ohjastuntuma kanssa. Eli me haluttaisiin, että käsi on täällä satulan edessä, eli se ei tule tänne liian taakse ja tänne satulan päälle, vaan että se olisi tuossa satulan edessä ja ajattelee eteen. Eli kyynärpää on tässä lähellä kroppaa, tässä vartalon vieressä tai jopa ihan pikkasen etupuolella. Hyvä, mutta siinä taisi olla ehkä perusteet käden asennosta.
Seuraavalla videolla tosiaan mennäänkin sitten siihen ohjastuntumaan vähän sen, ja mä näytän, että miten mä teen, miten mä otan ohjat käteen ja miten mä ratsastan sen hevosen tuntumalle. Ja sitten tehdään ehkä vielä sitten kolmas video siitä, että mitä tehdä sitten, jos se hevonen ei tuukkaan sinne tuntumalle niin helposti ja nostaa ehkä pään ylös ja jännittyy, niin mitä silloin sitten kannattaa tehdä. Mutta nähdäänpä sitten seuraavassa videossa. Moikka!